Porvoossa satoaurinko. Niin kuin aina. JS-tiimi on löytänyt itsensä Pukinmäestä tästä Mäkkärin takapihalta. Ja me ollaan saatu kunniavieras Emma Kimiläinen. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Ja ei ole kuulemma eka kerta, kun täällä tulet puttailemaan tänään. Ei, mä oon asunut tässä aika lähellä. Lähellä tässä Tapenin Vainiossa ja lapsena on tullut käytyä joskus, mutta siitä on hetki aikaa. Joo, no se ei. Meillekään tää ei ole siis niin tuttu kenttä, eli ei semmoista suoranaista kotikenttää tuolla täällä tarjolla. Mutta meidän konsepti kuitenkin on siis se, että me pelataan 10 rataa ja Juusolle tulee +1 per rata, mikä pieni tasoitus siinä on kuitenkin olemassa. Toivottavasti tulee aika tasainen vääntö. Ja sitten sulla on jokerikortti käytössä, eli meikäläinen. Ja se tarkoittaa sitä, että jos on yksittäinen rata menee vaikka vähän huonommin, niin sitten sä voit ottaa jokerikortin käyttöön. Tämä on siis meidän konsepti ja silloin mä tulen lyömään sen sun puolesta. Okay. Mahdollisesti lyön paremman tuloksen ja sitten se hyväksytään. Mitä sä oot syönyt aamupalaksi? Mä söin tänään perunamuussia. Perunamuussia? Isoäidin reseptin mukaan. Okei, tuleeko sen mukana taitoa lisää? No se voi olla. Kohta nähdään. Okei, joo. Perunamuussia? Niin. Eikö mitään proteiinia? Ei. Sen kanssa? Ei kananmunaa, ei mitään lihapullia, ei mitään. Pelkkää perunamuussia? Kyllä. Hiilaripainotteisesti. Hiilaripainotteisesti lähti liikenteeseen. Mutta Emma, sun aamupala on aika monille nyt tuttu. Ai. Mistäkään voisi johtua? En tiedä. Mutta mä syön aina melkein samaa aamupalaa. Joo. Niin. Se? 2 paistettua kananmunaa ja sitten siinä on puuroa. Se on aika terveellinen paketti. Kyllä joo. No. Puurossa on joko valkuaista tai sitten vähän pähkinöitä tai tälleen. Vähän riippuen siitä, että paljon sitä proteiinia sitten otetaan siinä aamulla. Ja niillä voimilla mennään tänäänkin. Näillä mennään tänäänkin. Toki vähän tulin tähän pihaan, niin toi Mäkkäri vähän sen tuossa houkutteli sillä. Alkoi houkuttelemaan heti, oli sellainen... Onko lounastauko sitten siellä? Big Mac tuli täältä. Ihan siis se vaan yhtäkkiä vaan hyökkäsi mun kimppuun varmaan luultavasti se, että se niinku vaan, mä en niinku vois sille mitään, että se vaan yhtäkkiä on silleen, että koska se on varmaan, mä oon syönyt sen. Mäkkärissä on se oma tuoksu, se niinku hyökkää tuolta aina kun tulee Mäkkäri. Kyllä. Joku pieni panos pitäisi vielä keksiä tähän. Okei. Niin. Onko ehdotuksia? Onko se sitten toi Mäkkäri? Mäkkäri lounat. Big Mac ateria. Häviää tarjoaa. Kyllä, häviää ja tarjoaa. Se kuulostaa aika hyvältä. Kyllä. Mennään sillä. Hei, eikä lähdetä pelaamaan. Noniin. Vamos. Se riittää. Come on, mennään sen. Tässä on minigolfpallo ja golfpallo eroon. Näin paljon. Oho! Pomppi. Mutta siis tää on nyt joku tämmönen oikein niinku tää on semmonen superpallo, mitä Miku tykkäs käyttää eilen. Terveisiä vaan Mikulle. Aha. Sä voit testaa sitä ja... Siis... Terve. No, mä pistän se sen tästä... niinku lavasta silleen vähän. Oi, ja siitä sitten kato chipillä vaan heti ykkösellä purkkiin. Eikö se ollut tälleen, että se on tyylivapaa, että mä voin ohittaa tuon ensimmäisenkin esteen? Missä sun driveri on? No itse asiassa se on täällä tokkapaksissa. Noniin. Että mä voin hakea koko bagin, jos tarvitsee olla. Se tulee käyttöön. Joo. Mä kyllä tykkään yleensä 5-6 chippailla, että se driveri oli ehkä vähän sillä... Niin. Ehkä 250 metrisiä ei ole täällä näitä. No ei oo ihan. Ei monta. Ei oo. Mut voihan tästä vetää tonne viimeiseen. Helposti. Paikalla myös tänään Robert L. Leipuri. Tervehdys kaikille. Kiva, että olitte saada. Eikä lähdetä pelaamaan sitten, niin mä voin aloittaa ja... Joo. Sitten vedetään vuoroja. Mulla on joku sun pallo mun pyllys. Noniin. Se on. Eiks niin? Tota me joudutaan oikein sensuroimaan. Mä ajattelin, että me joudutaan niinku meidän juttuja sensuroimaan, mutta me joudutaankin sensuroimaan sun. Aika leveällä haaralla. Aina. Se on yleensä minigolfista. Yleensä aika leveä. Niin siitä tulee stabiili. Juu, se on nimenomaan. Se on sitä mieltä, että se on hyvä. Ai, vähän. Tosta ei tule, ei, kun siis se jatketaan siitä, mistä se meni yli, se spotataan, siinä ei tule rankkuun. Elikkä se on, nyt se pääsee puttaa sen todennäköisesti kakkonen. Ei. Kun se kohta, mistä se menee laidalta yli, se spotataan siihen kohtaan. Ja 20 senttiä salaista, eli ei tossa mitään, että toi on ihan fine. Siitä kulmasta. Joo, jostain sieltä D3. Nämä filterit tekee tästä aika paljon ärsyä. On se. Due! Varma kakkonen sinne korttiin. No milläs pallolla sitä sitten? Haluatko vetää samalla vai? Mikäs toi nyt oli? Oliko tää semmonen nopea vai hidas? Tää on semmonen peruspallo. Keltainen on vähän hitaampi tosta. Sitten tässä oli se superpallo. Joo, ei se superpallo, ei sitä haluta. Se oli jo.
Joo, no. Mä itse pelaan tuolla vihreällä. Niin. Se on niinku hyvä. No mä kokeilen tällä, sitten kato, mähän saa uusinta lähdä, jos ei se toiminut, ei vaan. Niin mene kaikilla ja sit se milloin paras. Joo, niin. Se on vivassakin. Tää muistaa, että video voi leikkaa ihan millä tavalla vaan. Se on just näin. Okei, eli leveä haaraa. Sen tosiaan oli, mä huomasin tuossa heti äsken, mä alan heti niin ottaa tälleen näyttää jopa paremmin. Influenssia. Ja sit sä löit läpi, sen mä näin Joo, kanssa. saattaa läpi sen. Okei. Stanssi näyttää nyt stabiililta. Ja siitä lähtee Emma pistää se on vähän sun. laidan kautta. Mene! Ei, Se on Noniin. lähes screenillä. Tämähän on ihan golfista tuttu Ja perusputti. tänne saa mennä tänne. Joo, saa astua. Ei! Vähän. Ei, perkule. No mut se ykköstasuri, niin tosta saa Tästä- siirtää vielä Aha, paljonko? 10 senttiä. 10 vielä. Jumalista. Joo, tää lähtee aika haipakkaan tää pallo kyllä Joo, liikenteeseen. vaikka toikin on se hitaampi. Tää on tämmönen niin minikokonen. Sinne uppos. 3. Eli tasatilanteessa Noniin. ekan jälkeen. Mä veikkaan, että Emma lähtee tuossa keskeltä yrittää. Ei, kun lähti sieltä. Joo, kyllä. Ja jaksaa Sitä kautta. Lähestymislyönti. Ei huono. Ai. Noniin. Varma putti. Hyvä. Hyvä kakkonen. Kiitos. Tosta. Oi. Voi vähän kova oli. Come on. Katsokko tuli sieltä. Erikoinen ratkaisu. Mä luulen, että nyt lähdetään kokeilemaan tätä. Joo. Aha. Mä haluan sen tähän, koska se menee ylhäältä alaspäin, niin on semmonen yllätysmomentti. Ei. Hyvä. Eri hyvä. Ja yllätysmomentilla Selvästi oli haku päällä. Oi. Vähän ylimielinen. Vähän kyllä se Come on. On se. Ja sieltä. Come on. Sä et varmaan halua tätä. Mä voin ottaa jonkun, mikä muista suoraan. Ota. Ente, teilikamente, kiitos tämä. Okei, tämäkö lähti kauhean kovaa? Joo, nyt voit lyödä sillä ihan reippaasti. Ei, nyt tuli liikaa. Joo, vähän. Shit. Taas. Sama. Damn. Tää Kokeile, ihan jos sä tuntoinen pallo. lyöt ylempää Niin. ja sit tänne balliin, niin sulla on enemmän marginaalia tonne läpi. Et se tulee vähän isommassa kulmassa, niin sit tähtää tänne. Hyvä. Heti meni. Oliko se kolmas? Se oli kolmas. Se on kyllä varma tuo puttiasentoa. Noin. On joskus tullut puttautua varmaan. No, aika vähän. Mä aloitin viime vuonna golfia. Oikeesti? Joo. Ai ja. Me voitaisiin pitää tässä vaikka ennen kuin siirrytään näiden ratojen jälkeen, niin joku pieni kahvi ja sitten jutellaan ja sitten jatketaan. Joo. Saadaan ne muut. Saat lisää perunamuusia. Koe sulla on se mukana. Se on se nopeat väliperunamuusit. Iso eli reseptillä, niin sit sieltä tulee tavallaan tää tarkkuus tää kaikki. Jetrolta tuli se nopeat jaffat, niin meillä on nopeat muussit. No niin, nähdään siinä. Siitä lähtee. Emma tykittää. Liikaa. Ei nyt onks tässä joku semmonen... Joo, tän saa saa jatkaa. tästä. Aivan. Tai joutuu jatkaa siitä. Joo. En mua haittaa. Ja eli sit nyt mä saan irrottaa 20 senttiä, joo. 1, 2.
Eli 3 haetaan. Se on kyllä keskittynyt ilme. No on. Ohi meni. Vähän tai... Damn. Kato, mä yritin tohon. Katse siinä vähän horjahtaa. Vähän horjahti. Eli nyt mä saan taas ottaa vähän noin. Menee. Oi. Se oli semmonen pieni. Hyvä. Mä merkkasin jo valmiiksi nelosen. Hyvä. Sit sä lähit vielä kikkoilemaan. Tupla boogia. 2 No niin, kiitos. Hienoa. Missä jenga? Se oli hieno. Missä hukki? Tuntui vähän siltä, että se kierre jäi kotiin tänään. Ei tullut mukaan. No niin. Se oli varmaan Due, niin kuin italialainen sanoisi. Kyllä se maju vähän tuoksuu tässä. Tuleeko paljon pelattu golfia? Tai käyt sä yllä? Vähän mä oon kokeillut, mutta se ei oikein. Se vie niin paljon aikaa. Se on totta. Tässä kuitenkin kilpailee, niin pitää treenaa ja niin. Sitten ei. Kivahan se on. No mitä? Välillä. Toisinaan toisinaan vähemmän. Niin. Hienoa. Nice. Hyvä. Kakkosputki jatkuu. No niin, mulla on tässä pallon kanssa. Kato pari kertaa sinne mäkeen. Aivot rekisteröi sen vauhdin ja totta. Sen jälkeen annat mennä vaan. Aika hyvä. Ei riitä. Ai. Toinen heti perään. Nyt on asennetta. Ei, se oli liian kova. Oli liikaa. Noniin. Nyt Toi! Ei, tää on liian hidas. Ei, mene! Come on! Hermos! Se oli muuten lähempänä kuin muu. Elikkä 4. Kyllä. Oliko se 4? Kyllä se oli. Valitettavasti. Se olisi voinut olla 2, mutta se ei ollut. Niin, ei tarvitse varmaan jokeria vielä käyttää tässä. Ei, kun se on mun vuoro. Ui, tämä on hauska. Noin. Eli tuohon pitää löydä aika kovaa, että se menee tuolta läpi. Joo, kato. Joo. Semmonen. Nytkö se holari tulee? No nyt voi. On semmonen kutina, nyt se voisi olla aika lähellä. Sieltä lähtee Emma. Kyllä, sieltä tulee. Oli lähellä. Oli lähellä, se oli lähellä. Ai. Hirveä ressi. 4. putki voi nyt saada katkia ainakin. Noin, hyvä. Se oli varma. Se oli saletti kuin Moskovan paletti. Kyllä, siitä. Ei yhtä rotkea, mutta kyllä sillä pärjäsi. Mistä sä muuten leit tän? Täältä? Sieltä sieltä niinku mulle ylhäältä. Aivan. Kysyykö JS vinkkejä? No pakko tässä kohtaa, kun se oli niin smoothi tuo. Mä ajattelin, että vähän hiljempaa. Mutta niin on hieno, se on holari. On se. Aika hieno. Tosi hyvä. Tuli niin hyvät vinkit. Se tuli niin smoothisesti tossa. Tuli hyvät vinkit sulta. Niin. Aivan. Siitähän se oli kiinni. Siitä se oli kiinni. Noniin. Sitten next. Ai sä haluat pelata? Ai vai? Nyt. Oliko meillä se kahvitauko? Niin. Mitä sitä voi? Joo. Sitten Täällä halutaan levätä. Selkeästi. Pelataan. Joo, voidaan ottaa ihan hyvin kahvitauko. Mä puhun kiusaalla. Ei se ole pitkä. Tatsi oli kyllä hyvä. Hei, nyt sai niinku homma jujusta jollain tavalla kiinni. Yleensä se tulee, kun on vähän aikaa lyödä. Joo. Kato Roope. Säkällä. Hienoa. Säkällä pistää. Hyvä. Padeljedi. Maistuu. Okei.
Joo. Se on kyllä siistiä, kun näkee joku oikeasti innossa. Niin, siis intohimo-laji, niin sehän on ihan parasta. Nimenomaan, joo. Sä oot kyllä ajanut vähän niin kuin kaikkea. Kyllä. Ihan nuoresta. Mä ajan ihan kaikkea, kyllä. Joo, mikä on sun lempi? Sä et valita nyt tätä, missä ajat nyt. Okei. Sitten se on vähän reilua tälle. Itse hirveän vaikea. Mä kyllä dikkaan ihan, mä niinku sytyn vaan ylipäätään siitä ajamisesta, on se sitten mitä tahansa. Joo. Koska se on se tunne, mikä mulla tulee, kun mä oon niinku vähän kuin yhtä sen ajopelin kanssa. Se on se juttu. Ja mä hallitsen sitä ja mä tiedän, miten se menee ja mä koko ajan yritän mennä kovempaa sillä. Mutta siis talvisin moottorikelkkailu, se on niin siistiä. Sitä moni sanoo, se on niin siistiä. Upea laji ja ihan sairaan hyvä urheilu. Ja sitten kyllä mä niinku dikkaan just toi sähkömaastopyöräily, sillä pääsee pikkasen kovempaa kuin niinku perusmaastopyörällä, niin sillä tulee niinku tilanteet nopeammin silmille. Niin se on ihan sairaan siistiä. Ja sitten just alamäkipyöräily. Sitä missä vaan. Nimenomaan. Joo, pyöräily on tosi makeeta. Ja sitten tietenkin totta kai kaikki autourheilu ja just tuo moottoriurheilu, missä tahansa muodossa ne on kyllä. Niinku. Se olisi siistiä kuulla, kun sulle ei se vauhti ole tärkein. Ei. Se maastopyöräily ja sit sä ajat veneellä, niin on siinä aika paljon eroa. Joo, mutta se on tekniikkaa. Sä katot, sä luet, se on niinku hahmottamista ja sitten se on niinku tulemista yhdeksi sen ajopelin kanssa. Että, se on varmaan sulla on semmoista pientä adrenaliini-hakua. On jo kyllä. Ihan olen. Se on tavallaan se plus sit se kaikki tekniikka ja se kaikki. Joo, mutta se on niinku, mä tykkään kun on analyyttistä. Mä oon tosi analyyttinen ihminen, niin sitten tavallaan mä analysoin kaikkia pieniäkin juttuja ja mä tunnen ja tiedostan kaiken, mitä tapahtuu ympärillä, ja sitten sä pystyt niinku sen perusteella niinku muuttaa tekemistä. Niin. Miten toi veneily, niin onko se rankkaa? Siis kun autoilussa niinku on ymmärtääkseni oikeasti aika rankkaa, niin se on henkisesti tosi rankkaa. Se ei ole fyysisesti samalla tavalla rankkaa. Toki siellä on ihan sairaan kuuma siellä veneessä. Et nyt kun meillä on ollut esimerkiksi Monacon kisassa oli 40 astetta lämmintä, ja sitten siellä on niinku 65 astetta tai semmoista siellä kokpitissa sisällä. Ei, niin on todella lämmin. Mikä ja sitten sulla on kaikki nämä ajohaalarit. No sit sulla on ajohaalarit päällä ja sitten on vielä siinä niinku pelastusliivit ja niinku ton tyyppiset. Siis ihan niinku todella se on joku lämmönkestävä niinku puku. Joo, on. Joo, paloturvallisuuspuku. Niin kuin on aina kaikissa autourheilussa ja moottoriurheilussa. Mutta se on todella tarkkaa ja vaatii sellaista finessiä niin kuin siinä säätämisessä. Et se, mikä on suuri ero autourheiluun, on se, että autourheilussa sä laitat säädöt, on miljoonan eri nippeli-nappeli renkaan kulmista erinäköisiin, siis iskarisäätöihin ja jousituksia ja kaikkea, mitä sä voit muuttaa, mikä tekee siitä, että millä tavalla se auto niin kuin menee ja kuinka kovaa sillä voi ja miten sillä ajetaan ja näin edelleen. Mutta sä aina tietenkin teet ne säädöt ja sit sä joudut ajaa sillä, mikä sulla on. Että sä voi ajaa ajon aikana niin mitenkään muuttaa mitään. Mutta tässä veneessä niin mä voin niin kuin tehdä sen analyysin niin kuin, ja pistää sen käytäntöön heti. Eli siinä mä niin kuin säädän koko ajan kaikkea. Sitä säädetään niin kuin sitä koneen moottorin asentoa, eli liftiä tai sitten trimmiä. Ja niitä säädetään kumpaakin, ja mä voin maksimoida sen yhden kierroksen aikana esimerkiksi tietyt mutkat, tietyt suorat tämmöiset jutut, miten se vesi tulee ja muuta, niin maksimoida koko ajan niin kuin vaan nopeutta silleen, että mä säädän, että jatkuvasti säädän. Sitten mun pitää kuunnella, mun pitää niin kuin tuntea ja nähdä kaikki se, että milloin se haluaa tippua, kun meillä on semmoiset siivekkeet, semmoiset foilit, että milloin se haluaa tippua niiltä foileilta alas, ja joka kerta kun se tippuu, se on sekunti lisää aikaa, eli se on niin kuin todella hieno säätö. Perstuntuma koko aika. Perstuntuma aivan äärimmäisen tärkeä, plus sit se keskittyminen ja se, että sä katot niin monta parametria samaan aikaan, sit sä katot sitä, luet sitä vettä, sä katot muita niin on ihan sama kuin minikonflyönti. Mulla on taas niinku miljoona asiaa päässä, kun mä lähden niinku tekemään sitä tuulen suuntaan. Kyllä, kaikki mahdollista. Säädät vielä keskeistä lyöntiä. Kesken backswing on lähtenyt jo ja sitten mä vielä niinku kalibroin tätä kroppua, että asteen tonne päin, lavan kulma vielä muuttuu. Tää on ihan niinku mieleen minikonflyönti. Mutta miten sä tiedät, miten se vesi tulee sieltä? No mä näen sitä vettä ja sitten mä pystyn niinku lukemaan pikkasen, että mä katon, että okei, edellisellä kierroksella mä katon, että tuolta menee joku vene ohi ja sitten mä tiedän, että about pari minuuttia ja nämä aallot on tässä. Tai sitten on niinku esimerkiksi vuorovettä, sitten tulee tiettyjä näitä swellejä, eli miksikä niitä sanotaan suomeksi. No joka tapauksessa isompaa niinku tämmöistä aaltoa ja sitten on vielä niinku erikseen tuulen tuoma aalto. Millä pallolla lähdetään? Lähdetään keltaisella. Ei riitä. Syykkaus. Kylmä on. Tää alkaa kyllä. Siis täällä on noussut joku puuli. Sitä ei ollut äsken. Noniin. Nyt lähdetään. Noniin. Come on! Onko? Ei oo. Ei oo. Hyvä. Olipa hyvä linja. Siitä semmonen perhe.
Neppasu. Sieltä meni pallo sisään niin, ettei kukaan edes huomannut mitään. No joo, siis... Sieltä. Ei! Miksi se lähti tonne vasemmalle? Sieltä. Perkule. Tässä on nää viivat. Joo, saa siitä. Tänne asti saa siitä. Okei. 50 senttiä. Sitten siihen kulmaan vaan ja 20 senttiä tietty reunasta. Niin, kannattaa varmaan lyödä. Sinne. Jos sä oot analyyttinen, niin aika napakka tomminen. Ai. Vähän nousi. Keskittynyt ilme taas ja... Mutta on se. Se pitää keskittyä, koska sit se on just ne keisit, kun sä et keskity. Noniin. Siinä ei kauan nokka tuhissu. Ei tuhissu, mutta olisi voinut tuhistaa vähän kauemmin, kun meni näin surkeasti. Joo, tää pitää aina jatkaa alusta, jos se ei mene läpi. Niin toinen lyönti. Siinä on efforttia. Nyt on haku. Urhana! Termos! Joo, toi pitää lyödä tolleen läpi, kun... Nyt mä tajusin, miten tää nyt tehdään. Joo, wow. Aivan. Niin, pitää saattaa, koska sit se menee suoraan. Heti kun mä tökäytän sen siihen, niin se lähtee vasuriin. Okei. Kuuluu mun medical teamiin. On mun tosi hyvä ystävä. Ja Pasi on siis kans mun medical teami. Kala! Hieno! Siinä oli haku. Ai. Se meni juttu pomppasi tuosta yli, mutta oli niin kova, että joo. Ei maistunut sille, mutta hyvä kakkonen. Hyvä kakkonen. Hienosti. Otetaan se sellaisena. Ehdottomasti. Boom. Tällä. Laka. Mata. Noniin. Siitä. Kumpaa on reikää? Vasempaa. Se on isompi. Etu vai taka? No niin, mitä? Oho. Selvä. Alkaa lämpeä, Oi. No, tehdään niin päin, että sä saat valita kumpaan reikään. Tonne pienempään. Mä lyön ja sä lyöt sitten... Vastakkaiseen, niin sä lyöt tonne. Ja mä lyön vastakkaiseen. Pelimies on eri mies, sanoo joku. Siis toi on ihan helppo. Niin. Siis sä pistät tästä sen vaan tonne noin. Oli lähellä. Otetaanko jokerikortti käyttöön? Sori, sulle ei ole jokeri. Mulle ei ole jokeri. Sulla voisi olla tietty managerikortti käytössä. Jep. No. Eiköhän nyt pystytä se sinne. Itsevarmuutta. No niin, nyt keskityt. Sä et äsken keskittynyt ollenkaan. Haluatko mailla paremmin? Vai? Ota vaan. Tää on tää kuuluisa backhand forehand. Annat sille nyt jotain proteiinia. Niinpä. Come on. Ei siellä päinkään. Siis se ei edes ollut samalla seinällä. Emma tulee aika hyvä päällä. Älä nyt, kun mun pitää tehdä tää ihan sama. Se neljäs, kun lähtee. Miksi mä menin ehdottaa, että mä lyön tonne? Ihan yhtä helppo toi. Nyt on semmonen paikka, että pitää ottaa the gun esiin. No niin. Oi. Kyllä jokerin mailalla saa tässä on tuloksia. Tukeva grippi, niin tässä on hyvin Nyt loppu pelleily tähän. Sodar. Ei! Tää oli paskamailla. Okei, haluatko ottaa tän? Joo. Noniin. Siinä on nyt tämmönen naisen magic touch. Nyt jos ei perkele mene sinne, niin... Monesko lyönti tulee? Kuudes. Joo. Eli olisi vähän niinku pakko laittaa. Nyt menee. Se on hieno. Kato nyt. Come on. Jatkako sillä? Ei se mennyt sisään vielä. Niin, mutta 7 tästä tulee. Ja 7 taulu. Joo, se on JS, ladies and gentlemen.
Kato, on se jokerikortti käyttävissä. Niin on. Mä sanoinkin tossa jo, että mä käytän jokerin, mutta mä ensin saan kuulemma itse lyödä. Ei mennyt ihan kuin elokuvissa. No niin. Nyt on aika tärkeä. Onko merkattu 7 tänne? Ei oo vielä. No mä merkkaan 2 sitten. Näin. Nyt on semmonen mahdollisuus, että nyt kun pistää tosta sisään, niin ei viekääs pois tosta. Joo, mutta ei se mitään. Seuraava mene. Nyt mene. What a shot. Kyllä! Sieltä pistää. Come on! Come on! Hän on täällä tänään. Emma Kimiläinen. Noin. Tuliko me? Come on! Ja mä saan kiinni sua. Sait jo. Saanko kokonaan? Välitilanne, kun 1 rata jäljellä. Tarviiko joku rata uusia 2, 4, 6, 8, 10. Sä et tarvi edes jokeria. Okei. Noniin. On se kova. Kato, huomaatko tämän taktisen? Koska mulla on lähtenyt aina nämä suorat vähäsen tonne vasuriin, niin nyt mä aloitan pikkasen täältä, että mä hartiat rentona, leveä haara. Voiton avaimet on nyt käsissä. Noin. Ei! Pääseekö sittenkin? Joo, heti kun tulee vähän painetta, niin rupeaa vähän... Joo. Niin kun mä löin kuvaa, nyt mun pitää lyödä ehkä semmonen normi. No. Ei! Tolppa. Kato, se lähti aina tonne vasuriin. Nyt mun pitää aloittaa se täältä. Nyt. Vielä täältä. Täältä vielä. Noin. Siitä. Kyllä. No kato, se oli tästäkin. Kun se aina lähtee samalla tavalla, mutta sitten se pitää ottaa vaan tää aloituseri. Nice. Noniin, suvukki. Tarviiko lyödä enää? No, pistä nyt. Ykkösellä se sinne. Tulee hyvä mieli, jos ei muuta. Tulee hyvä mieli. Näytä mulle nyt, miten se olisi ykkösellä voinut laittaa sinne. Kun mä hukkasin 3. Niin. Se on aina seksikäs. Hienoa. Hei, mä haluan kokeilla vielä yhdellä. Niin ihan vaan, että toimiiko mun teoria? Annaks mulle yhden pallon? Sun teoria? Niin, mun teoria siitä, että mä lyön sen nyt tosta niin kuin tästä näin, koska mulla lähti noin kaikki samalla tavalla, niin jos se nyt menisi ykköselle. Niin. Ihan vaan tämmönen niinku, tiedätkö, pro bono. Analyyttinen suoritus. Analyyttinen suoritus, koska analyyttinen ihminen. Kyllä. Ja sehän toimii. Niin, se on tää. Aivan. Niin, se on tää. Tuleva minikolossa ja... Hei, thanks. Nice. On se Stara. Thanks. Stara, thanks. Kiitos. Eli merkataan. Kiitos. Juu, se on takaa. Kyllä säkin saat vaikka nyt. Mä näen sen. On se. On se siellä. On se. Hei, oli superhauskaa. Kiva. Keli oli aika jäätävä, mutta tunnelma lämmin. Kyllä. Onneksi olkoon voitosta ilman jokerikorttia. Uusi ennätys. Come on. Kiitos. Kova suoritus. Kiitos. Kyllä. Oli kiva. Golf-harrastuksesta oli ihan selkeätä hyötyä. Jep. Joo, golfit on mennyt kyllä päin persettä, mutta... Niin, mutta Mut perstuntumaan niin minimum. perstuntumalla mentiin analytiikalla ja mitä näin nyt oli. Kyllä. Huippa keskittyminen ja vähän ehkä häirintä ja... Ketä tässä nyt oli? Mitä tässä nyt oli? Niin. Hei, kiitos tosi paljon, että olet meidän vieras. Kiitos. Joo. Oli tosi hauskaa. Niin, onnittelut vielä voitosta. Kiitos. Ja olisi yksi kysymys, että kenet me haastetaan seuraavaksi. Saat heittää jonkun siihen. Vain taivas on rajana. Vain taivas on rajana. 1 hour later. Te voisitte haastaa Annimari-kortteja. Okei. Joo. Aiturilla tähän katsotaan, että mitä Annimari vetää. Noniin. Joo. Korte kehi. Korte kehi, kyllä. Se on selvä. Joo. Tähän vielä, että mitäs kerro vähän Tom Bradystä. Tom Brady, se on hyvä tyyppi. Tosi semmoinen hyvä energia. Hyvä ja tosi kiinnostunut kaikesta, niin kuin, mitä tehdään tiimissä ja muuta. Et se on kyllä niin kuin, se on ihan huipputyyppi. Tiimipelaaja. Todellakin tiimipelaaja ja tosi semmoinen energinen ja kannustava. Joo, niin säkin. Kiitos. No niin, kiitos. Kiitti. Vamos. Vamonos. Keep rocking. No niin, tässä on varmasti näillä. En mä tiedä, on tää ehkä vähän enemmän perunanmuussa. Niin, mutta ihan kiva. Sulla oli vähän isompi nälkä sitten kuitenkin. Oli. Joo. Okei. Jos nyt totta puhutaan, niin tässä on yksi muu. Mähän sanoin siitä Big Macista. Niin, sähän veit ton. Mitään, että se vaan niinku yhtäkkiä se vaan tulee täältä. Mä en voinut mitään. Se hyökkäsi mun kimppuun ja kohta mun suussa. Ja ei, siis... No niin, sit se on. Mutta kiitos. Kiitos. Ja petsit on nyt petsit on kuitettu, joo.
Täältä on maksettu. Jep.